Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään mä en oikein osaa sanoa, että sanonko hyvää perjantaita vai en. Nimittäin tänään me katsotaan jotain hyvin häpeällistä. Snipuks on julkaissut 3 päivää sitten videon häpeän mun pikkuveliä. Tämän jälkeen suluissa FIFA 23. Mun oma isoveli tulee ränttäämään mua tällä videolla. Mä en oo itse tätä videota vielä nähnyt. Mä kyllä tiesin, että Nuutti ei AKA Snipuks tulee tällaisen tekemään, ja okei, tänään reagoidaan reaktiovideoon, eli Snipuks reagoi tässä mun videoon, ja me reagoidaan Snipuksin videoon, joten katsotaan, ja asiat totta kai mainokset lähti heti, voit sä lähettää heti ton pyörimään, niin totta tulee kai. Nyt tulee sit aivan kaikki kyselee. Että mitä se nyt hey, on, mutta laitan nää mainokset sure. Tai hiljaiselle hetkeksi. Niin sen haluan tässä vielä ja toinen totta kai sieltä, Brain Blastereita. Ei oo missään nimessä mainostettu tämä video, siis ei oikeesti oo. No niin, nyt päästään videon pariin. Itse asiassa mä aloitin 56 sekuntia, vähän katsoin mistä tässä on kyse. Enempää en tiedä, ilmeisesti Snipuks reagoi siihen, kun mä tein ikoniruletin about viikko sitten, niin katsotaan mitä hänellä on sanottavana. Pistääs tosta kans vähän ääntä. No niin. Pekannut turhaa ylimääräistä. Katsotaan. Ähtiä. Toi ikoni ruletti ei mennyt ihan putkeen, että siellä haettiin aina Madagaskar. Kuinka kujal voi olla tossa ruletissa? Madagaskarilla on kyllä pari kovaa ikonia. Okay. Karista lähtien kaikki maat. Ja joo, ei munka kaikki ikoni, eikä varsinkaan hero ruletit on mennyt putkeen. Välillä on missannut jotain maata, välillä on tsekannut turhaa ylimääräistä, mutta Madagaskar, johonkin se raja on vedettävä. Eli tänään me reagoidaan tähän ikoni rulettiin. Katsoinko mä Madagaskarin, siis ton, en sen leffan, vaan ton sen niin kuin maan, että löytyisikö sieltä ikonia. Mä en oikeesti, siis katoinko mä oikeesti Madagaskarin? No kohta siis se selviää. Vielä. En tietenkään, että jos haluatte käydä myös videon kuvauksesta. Yksi tämmönen TVMX-karkkipussi, mitä tos, mutta ne on hyvin. Entäs uuden no niin. Voidaan varmaan nyt me reagoidaan periaatteessa itseemme, elikkä Kulepettelyt skipata, mutta sen verran nopeasti voin sanoa tulee? Kuitenkin täällä Tande asunnossa monta kertaa käyneenä, ja kai se nyt näkyy teillekin, että ei ole mikään kaikista ehkä siistein asunto ainakaan tällä hetkellä. Sieltä roikkuu, jos jonkinmoista voiskaan. Siellä on kaikennäköistä. Täällä on suursiivous käynnissä, joten kyllä tästä siistiä vielä tulee. Löpötin lössy löölö, Keylor Navasit ja Informit sieltä napattu. Trapinkin informi näköjään, mä en nyt koko pakettia vasta vitti spoilaa, mutta oletettavasti tässä, kun alkaa olla sumeeta, niin siellä varmaan se ikonipaketti sitten on avautunut. Se voi olla muistaakseni. Just mennään vähän eteenpäin. Nyt me tehdään niin. Päivän kysymyksenä, jos sä avasit totujen aikaan näitä juuri 88 plus mid pullasit siellä torre. Käteissä, no niin, kun se ippiin. Kohta siihen varsinaiseen ikonirulettiin, eli kyllä mä sen myönnän, että ei se kauhean ennäs putkeen mennyt, nimittäin jos olette nähnyt sen mun videon, Titan Snipuksin videon, niin se ei mennyt kauhean hyvin se ikoniruletti, mutta katsotaan mitä Snipuksilla on räntotaan, mikä näytä ikoni se voisi olla. Okei, nopea Tanden team review, kun mä en ole aikaisemmin FIFAssa roustannut Tanden tiimiä. Kerran mun piti tehdä. Ei, siis pakko sanoa tästä tiimistä. Tää oli oikeesti vaan tämmönen Manen testausvideo. Siis se video ei ole kai tullut vielä, mutta sit kun se tulee, tää ei oo se tiimi, millä mä oikeesti pelaan, mut katsotaan nyt. Video, silloin kun Tandella oli Walkerilla finisher cam style, se oli se Ahmed Musan testausvideo, mutta mulla oli silloin niin paljon muita videoita, mitä ennemmin kuvasin, niin se jäi tekemättä, niin nyt nopeasti. Hyvä, toi on riittävä, että ainoastaan Valverden kultakortti on off-camillä. Tosin Valverden kultakortti ja vieläpä off-camillä tässä vaiheessa ei ole kovin priima, mutta juu, Mane on tehty. Se on oikeastaan ainoa tästä tiimistä, minkä mä voisin ottaa omaa jengiinikin. Tai siis totta kai Van Dijkin, mutta kun se on laina, niin sitä ei voi kellaa se kautta. Mutta nyt se video on suola, se minkä takia me täällä ollaan. Nyt se alkaa. Ikoni ruletti. Siellä on pistetty ikoni jo valmiiksi ja nyt
Ja sitten ruvetaan hakemaan maita. Ei mennä top 9 vielä, okay. Vaan nyt me tsekataan täältä. Ei ainakaan tsekattu. Kyllä tässä monta potentiaalista uhkaa jo skipattiin. Astahan ei siis ole mitään muita kuin Argentiina, joka on top 9. Maa. Vähän niin kuin tälleen arvotaan vuorotellen. Mä en oikeasti edes muista, mistä kaikista maista ikoneita on. Ei taida Belgiasta olla ollenkaan, joten please. Tää on kiusausta. Siinä on jo 2/2 väärää maata tsekattu. Tästähän se lähtee. Tulkaa mulle armoa. Mä en anna armoa. Veli ei anna armoa. No ei. Onko? En oo varma. No siellä olisi Stoichkov, mutta ei oo klubissa. Mennään siihen. Kamerunista on. Jos se on Kamerun, se tulee olemaan kova. Nimittäin se olisi Samuel Eto. Eto hän ei kuitenkaan ole. Joten onko Chilestä? Ei taida olla. Kolumbiasta en myöskään usko, että tässä Fifassa on. Check Republicista no joo, itse. Kyllä se Kolumbiassa siinä mielessä oli oikeassa, että vaikka ei Kolumbiassa ole tainnutkaan moneen vuoteen olla ikonia, niin muistajat muistaa legendaarinen legenda Valderrama. Siis tää oli niin hirveä kortti. Muistan voi tämän uskoa, kortin. Miten joskus muistan Fifassa on ollut näin hirveä hyvinkin legenda. Sitä oli ainakin FIFA, 7, FIFA 16, 15, 17. Tämän jälkeen ei ole kai ollut Kolumbiasta ikonia kautta legendaa. Oi, FIFA 17 oli viimeinen, kun tipu tekee avaisuuksia. Tuolla jotain eroa. On jäänyt vielä tsekkaamatta. On. Se on. Eli siis Tsekistä siellä on Peter Cech. Kyllä. Katsotaan. Olisi siellä Nedvedkin, mutta joo. Tsekkaa se sen. En tiedä, onko Kroatiasta ikonia. Onhan siellä. Ei ole ainakaan mun klubissa. Tanskasta totta kai Laudrup löytyisi, joten tsekkaillaan. Ei ole Laudrup. Ei tämä vielä mennä mitenkään ihan hirveästi. No muutama niin missi. Hei. Snipuk sanoi, että ei ole vielä mennyt ihan hirveästi, eli isoveli antaa ainakin toistaiseksi pikkusen arvon, mutta voi olla, että aika tulista tekstiä tulee lopussa. Englanti taitaa olla top 9. Virosta ei taida ikonia löytyä. Suomesta löytyy, eli Jari Litmanen olisi ihan kiva, ainakin silleen kokoelmaan. Prime Icon Jari Litmanen, miksi ei, mutta sehän ei. Tsekkaa vielä Gabon, jos olisi Aubameyang. Tulevaisuudessa löytyy. En mä tiedä. Tai siis voi löytyä, mutta mitä olette mieltä, ansaitsiko teidän mielestä Aubameyang ikonikorttia? Ehkä enemmänkin hero. Onhan se siis ollut pitkään hyvä Dortmundissa ja Arsenalissa vaarassa vettä kasaamaan. Siinä ja siinä, voisiko joskus olla chanssi ikonikorttiin? Mennään Kaanaan siis. Aubameyang, mites Kaana? Täältä nimittäin löytyisi Michael Essien. Kelpais, mutta Essien hän ei kuitenkaan ole. Kreikasta ei taida olla. Mennään eteenpäin H-L. Mä vaan näen jokaisen maan mahdollisuutena, että Tande voisi tsekata. Älä Islanti, nyt Unkaria missaa. Onko Unkarista taitaa Puskas. Joo. Ferenc Puskas olla. Islannista ei kyllä ikonia ole. En tiedä, miksen edes katoin. Italiasta on Ivory Coastista olisi Didier Drogba. Tsekataan, ei ole Drogba. Mulla on taas semmoinen fiilis, että se kuitenkin on toi ei ole Nakatakaan enää ikoni. Ai niin Nakata. Ikoni. Eikä siinä, jos olisi Maldi. Nakatan niin siihen mä sitten. Jahan mainos. Nakataan mä sekoitin. Mä muistan kyllä, kun Nakata oli ikonia. Taisiko joskus jopa myöskin legenda olla, niin se musta oli jopa aika looginen, että mä katsoin vielä ton Japanin. No, en yritä selitellä, ei tässä auta. Mutta mulla on jotenkin semmoinen fiilis. Onko täällä nyt jotain, mistä mennään eteenpäin? Madagaskarista ei ikonia löydy. Kai, nyt en mene 100% sanomaan Meksikka. Miksi mä sanoin noin? Kai mä nyt kaiken logiikan mukaan tiedä, että ei Madagaskarista informia Kosta löydy. Ei se näköjään tsekannutkaan. Pettymys. Odotin niin paljon ja sain niin vähän sen kommentin perusteella. No joo, ei ollut Tandella ihan varmuutta Madagaskarin suhteen, mutta ei sit silti. Sit mä odotin sitä, että Tande tsekkaisi sen Madagaskarin ja pettyisi, mutta ei. Varma. Meksikosta ei napattu. Nyt ihan varmuuden vuoksi. Ei taida. Onko Nigeriasta?
ei ole. No joo, ei noin mitään mahdottomia hakuja noita Anden ole, että muutamakin mitä se on tsekannut, niin aikaisemmin hero, tai siis aikaisemmin ikoneja, nykyään heroja. No niin. Melkein puolet mennyt väärin ikonimaista, mitä tässä on tsekattu, on ollut Kolumbiat ja Australiat ja mitä näitä nyt on ollut tässä, mutta mä odotin vielä pahempaa, koska mä voin sanoa, että Snipuks on armollinen tällä hetkellä. Kohta saattaa tulla pieniä riemun kiljahduksiakin. No, otetaan selvää, onko se Pohjois-Makedonia? Ainakaan mulla. Norjasta ei kai ole, mennään B-R, Palestiinaa, Panamaa, Perua, Portugali, En mä tiedäkään, että tässä tulee tämmönen twist. Tosiaan, okei, mä en paljastu sitä twistiä, totta kai jos olette videon nähneet, niin tiedätte jo mikä se on, mutta mä missasin äsken aika tärkeän maan, ja se liittyy vahvasti videon loppuun, joten Okei, nyt mä en tiedä mitä tästä tulee tapahtumaan, en spoilaa sen enempää, mutta no kun mä siis tiedän jo mikä se ikoni sieltä tulee, sen mä kuulin jo ennen kuin tää video tuli edes, mutta tässähän tuli nyt aika voi. Onks Irlannista? Eks mahda olla? No onhan ei siellä. Ei ole meillä. Venäjältä en oo ihan varma, onko ei meillä romaanialaista ikonia. En tiedä. Katsotaan nyt Etelä-Koreakin ihan varmuuden vuoksi vaikka okay, sieltä. Mä perun puheeni siitä, että ei tää nyt kovin pahasti. Tän te ihan kujalla. Siis aivan 100% kujalla näistä maista. Venäjä ei oo varma, niin kuin mitä nyt ehkä kaikkien aikojen kovin veska tai yksi parhaista aina. No, sieltä tietysti tää musta hämähäkki löytyy. Ruotsista, mikäs sen nimi nyt on? Mä en nyt muista, mutta se... Noin, mä en tiedä, niin, miksi mä en muista. Ikonia? Mutta, Senegalista oli. Ei tarvitse olla. Skotlannista olisi Kenny Dalglish, joten sehän me tsekataan. En mä tiedä, tää tekee vähän pahaa. Elikkä Serbiasta ei kai oo. Ei taida olla näistä maista. Espanjasta totta kai on, mutta se menee top 9. Katsotaan nyt Ruotsikin ihan pirruuttaan. Tulevaisuudessa pirruuttaa totta kai sivastaa. Siis kyllä siellä nyt on Larsson. Silleen Tanja puhuu, jos siellä nyt jostain ihmeen kumman syystä olisi Ibrahimovic vaikkapa. Ibrahimovic löytyy. Katsotaan, onko täällä Tunisia, Tongaa, Turkkia, Ukrainasta. Siellä olisi Shevchenko, mutta hän ei täältä. USAsta tietysti sieltä löytyisi, mutta ei. Kuka on sano mulle USA-lainen ikoni. Tässäkin taas jos muistellaan vanhoja, USA on kyllä ollut FIFassa legendoja. Onko Landon Donovan ja oliko Clint Dempseykin muistaakseni? Landon Donovan, nykyään hero, oli joskus Back in the Days legenda hetken aikaa. Ja sitten sen jälkeen ei ollut hetken pelissä, sitten on tullut herona. Ja sitten siellä on ollut myös, mikä sen yhden kaverin nimi oli? Siellä oli se yksi amerikkalainen toppari myöskin, jota moni piti, että ei olisi niin kuin Polikuikistaan, niin se oli siis tämä Aleksi Lalas, joka itse asiassa oli silloin ihan kovakin tämästä. Okay. Oli siis missattu semmoisen tiemmin. En kyllä tiedä, onko mitään muuta. Onko Venezuelasta? En mä usko. Oikein odotin, että Tande saadaan sen. Giksiä hän ei siis ole enää tässä FIFassa, vaan se on enää Ian Rush, joka on saatavilla. Mutta okei, ihan ymmärrettävä virhe, että ei voi kaikkea muistaa, kun ei Tande kuitenkaan niin paljon FIFAa pelaa. En mä ihan jokaisesta voi liikaa ränttää. Mä vaan odotin, että se sanoo sen Giksiä ja sanotaanko, että en pettynyt. Katsotaan, löytyykö meiltä Giksiä? Ei. Olisi ollut aikamoinen temppu, jos Giksin olisi. Mennään hei top 9 maihin, aletaan lähteä alaspäin. Ei, tää feilaa nyt niin pahasti. Ei. Tande on missannut tyyli joku, kuinka kohan monta maata se missasi tossa? Joku about 3 varmaan. Sellaista maata, jossa siis on ikoni. Yhden mä tiedän. Okei, mä tuun tekemään tässä lähiaikoina uuden ikoniruletin, niin mun täytyy opetella ne maat silleen oikeesti, että ei käy näin. Että ei tule lisää räntättävää Snipuksille. Jatketaan. Ja nyt ollaan jo top 9. Tässä voi Brasilia. Vapattiina vikaksi, kun se on aivan hirveä ikonimaa tässä FIFassa. Jos ei sitä Toty Icon Janettia lasketa. Ja Prime Janetti on ihan jees, mutta kokonaan Portugalista mulla totta kai ois. Mulla on itse asiassa portugalilainen ikoni, sitä tämä paketti niin ei kuka meille se oli? Tarjoa. Oliko se tuolla vaihtopenkin puolella, meinaan ei sieltä kyllä kukaan tullut, mutta okei. Tässä nyt tsekataan näitä, olisiko oikein. Mennään vähän eteenpäin, koska
Miksi se näyttää, että ei? Mullahan on Italiasta. Mitä se nyt tarkoittaa tää? En ymmärrä. Onkohan nekin vaihtopenkillä? Saksa. Mietin vaan, että kuka nyt se portugalilaisikoni oli. Ei. Englantiinko tyssää sitten? Hetkonen. Englanti. Andella on joku väärä klubi. Ei, miksi se näyttänyt ikonia Italiasta? Brasilia. Brasiliasta mulla on kaka. Kun mua sattuu tää jotenkin, miten Brasilia otetaan ikon. No joo, myönnetään tää niin sanotusti kusi aika pahasti tossa vaiheessa, kun mä tosiaan jätin muutaman maan ottamatta noissa ikonivalinnoissa ja sitten tosiaan meni kaikki maat läpi. Top 9 maat sitten menin näihin MM-kisa-ikoneihin ja ei löydy sieltäkään, joten voisiko se olla World Cup Icon Brasilia? Semmonen please, pele ole. Tähän väliin. Ei oo. Onks Argentiinasta World Cup Iconia? No onhan sieltä. Ei ole, joten se ei ole top 9:stäkään World Cup Icon. Nyt on pakko kysyä, että kuka se voi älä olla? Älä kato enää Australia. Kuka se voi olla? Mä en enää tiedä. Mä en yksinkertaisesti. Voiko se olla eto Kameruunista? Ei ole. Voiko se olla Ghanasta? Kyllä tää vähän pahaa tekee katsoa nyt tätä ei omaa. Ole. Nyt me vaan tsekataan. Ei se löydy täältäkään. Elikkä... Niin säätöä, kun voi vaan ikonen ruletti yksinkertaisesti olla. Vähän pahaa kaikki on jo tsekattu, myönnetään. Vaan eipä oo. Ja mitä hakutuloksia ei ole tullut. Se on, haetaan, joku ikoni, no niin. Jonka maata ikoni? Me ei katsottu. Nyt haetaan. Ja näin. Se on George Best! Okei, sitten eli... Sitten tsekataan, mistä maasta okei, se on. Meillä meni nyt kokonaan ohi Northern Ireland. En osaa yhtään sanoa. Mä aivan kokonaan no olen joo. unohtanut George Bestin. No mä joo. uskon, että on semi-arvokas. Nyt me haetaan arvo Futbinistä. Aika pahasti siis meni pieleen. Myönnetään. Toi myönnetään, Prime Icon ei, aivan hullu. En kiistä sitä George missään nimessä. On 558 tonnia. Tätä me... Aika kova täytyy sanoa. Mulla oli tää, jos muistatte, RTG-käyttäjällä. Mä en tiedä, miksi mä puhun edelleen eri konnoksi. Tai vähän... Tuleeko jotain... Täällä ei näy tätä penkkiä. Loppusanoja. Toi Best nyt aika nätisti tän esim. OTV Sterlingin tilalle menee. Saattaa olla, että jonkun kemistriä. Toi vaan... Valioliigapelaajaa, joo, Colton. Kyllä mä ainakin ennemmin ton Bestin otan Bestillä. Myös parempi Weak Foot. Kiva, niin se voi tiimistä katsoa. Niin, ja tietysti vasenta laita. No niin. Tämä oli tässä. Kiitos, että katsoit. Okei. Okay. Ei sieltä tule mitään muuta. Samat sanat. Tämä oli tässä. Eli kiitoksia kaikille, jotka jaksoi tämän videon katsoa. Tämä oli vähän silleen jännä, että me reagoidaan reaktiovideoon. Jotain sellaista, mitä mä käytännössä ikinä en tee. Ei ole kauhean ominaista mulle, niin kuin varmasti huomaatte, mutta ei sieltä tullut mitään pahaa kiusaamista tai ränttäämistä, mitä mä olisin alun perin ajatellut, että Snipuks olisi sanonut, joten aika vähällä tänään päästiin, ehkä katsojilta tuli niitä pahempia, että mitä sä nyt tolleen, ja muistaakseni tänään tai eilen Snipuks julkaisi matsin, jossa me pelaamme vastakkain. Se on omalta osalta aika hirveätä katsottavaa ja sunnuntaina on tulossa minä vastaan Snipuks mun kanavalle, joten kannattaa ihmeessä sitä odotella. Ja jos ette ole vielä VSP-filmien uutta videota nähnyt, niin kannattaa myöskin se käydä katsomassa, linkki suoraan alhaalla. Nyt pidemmittä puheitta, oikein mahtavaa viikonloppua kaikille, se on mun puolesta, moi!